Mikä konsepti? Se naamiotta. Naamiotta. Jaa. Moi, mun nimi on Ima Iduose ja tänään on mun vuoro olla naamiotta. Kuka on Ima Iduose? Ima Iduose on isoveli. Ima Iduose on pikkuveli, poika, mies, empaattinen, herkkä, vahva, kyborgi, satuolento, rakastaja, rakentaja, vanhan tuhoaja, uudelleenkirjoittaja, historioitsija, koreografi, ohjaaja, elokuvan tekijä ja futuristi. All right. Ja tää toisella puolella sanoi, että vaatat yhden kerrallaan, joo, käyt läpi ja sit sanot, että mitä se merkkaa sulle tai joku tarina tai ihan mitä vaan, mikä sulle tulee vaan ekoksi mieleen. Okei, joo. Arki. Mun tulee ehkä tänään just nyt arjesta mieleen. Mun oma pyrkimys ainakin arjen suhteen olisi, että mitä jos se arki olisi itsessään mielekästä? Mitä jos se arki olisi itsessään jotain, mikä riittää, mistä ei halua eikä tarvii ikään kuin karata, johon pystyy maadottua, johon pystyy laskeutuun, joka olisi jaettu, joka olisi... Niin, joka sallisi keskeneräisyyden, sallisi virheiden tekemisen, sallisi oppimisen ja ennen kaikkea se voisi olla jotain sen tyyppistä, jonka sä oot tehnyt itsesnäköiseksi. Läheisyys. Mun tulee mieleen mun ystävät, mun tulee mieleen mun perhe. Mun tulee mieleen joku asia, mitä meidän pitää tässä kulttuurissa ehkä vielä yrittää petrata. Ja mun tulee läheisyydestä mieleen niin kuin tämmöisessä kulttuurisessa kontekstissa myös pelko, niin kuin tuntemattoman pelko, tunnistamattoman pelko. Ja läheisyys liittyy tietysti mulle siihen, että niin, ehkä se on se yhdistävä voima. Hirveän pitkiä vastauksia. Pitäis mun vähän jotenkin? Ego. Ego on mulle se, mikä on monesti esteenä. Ego on mulle monesti se, mikä on meidän kohtaamisten esteenä. Ego on se, mitä me monesti pyritään koko meidän elämän pystyy niin kuin tunnistamaan ja erottamaan meidän valinnoista, ambitioista, unelmista. Se on hiton vaikeeta. Ja ego on jarru ja ennen kaikkea este. Maskuliinisuus. Tietysti mulla tulee mieleen niin kuin ne tietyt maskuliinisuuden mallit, joihin mä oon ehkä itse myös kasvanut ja jota mulle ollaan opetettu, johon tää kulttuuri ja yhteiskunta on opettanut. Mä mietin tänä päivänä, että mitä kaikkea muuta maskuliinisuus voisi olla ja missä määrin niin kuin feminiinisyys myös elää maskuliinisuuden sisällä. Mä ajattelin, että maskuliinisuus elää niin monen eri asian intersektioissa, että se voi olla vahvaa, se voi olla pehmeätä, se voi olla päättäväistä, se voi olla aistillista, se voi olla ujoa, se voi olla rohkeeta, se on ennen kaikkea niin kuin keskeneräistä ja se on ehkä ennen kaikkea niin kuin yksilöllistä, että kukin saa itse sen itselleen määrittää. Raamit. Mulle raamit on hirveän tärkeitä. Mä mietin raameja mun töissä tosi paljon. Eli mä asetan mun prosesseissa, mun luovissa prosesseissa tietyn viitekehyksen itselleni, että mä pystyn olemaan vapaampi, että se lähde rönsyileen kaikkialle. Se luova prosessi. Mä ajattelin mun henkilökohtaisessa elämässä sitä, että raamit mulle tavallaan on tässä kontekstissa vähän niin kuin synonyymi omille rajoille. Ja mä oon itse opetellut, musta tuntuu vasta kolmekymppisenä niin kuin tunnistamaan, että mitkä ne mun omat raamit on. Pystyn sanottaa ne, muotoilemaan ne. Ja sitten vasta sen jälkeen mä pystyn olemaan uskollinen mun omille rajoille. Ja se on niin kuin sen hyvinvoinnin ja henkisen hyvinvoinnin, spirituaalisen ja psyykkisen hyvinvoinnin pohja oikeastaan. Itsetietoisuus on semmoinen asia, mitä mä pyrin. Mä oon niin kuin sitoutunut sen tyyppiselle matkalle, jossa mä pyrin koko aika rehellisesti vaan niin kuin lisään itsetietoisuutta, jotta mä pystyn tunnistamaan mun omia käyttäytymismalleja, mun omia valintoja,
motiiveja mun valintojen takana. Ja itsetietoisuuden kautta, niin se ehkä tuo mukanaan tiettyä mielen rauhaa, kun sitä karttuu lisää.